Tällä videolla esittelen pienen läpileikkauksen valikoimastamme löytyvistä houkutuspilleistä ja välineistä. Tässä olisi ensin kädessäni tämmöinen kuminen kaurisputtolo. Tämä ei ole mikään puhallettava pilli, vaan tämä toimii painelemalla. Tämä on erittäin helppo opetella käyttämään. Ei tarvitse mitään hienoja puhallustekniikoita opetella. Tällä saadaan erilaisia ääniä, muun muassa kaurin kontaktiääni, varoitusääni, aikaiseksi. Ja äänen voimakkuutta voi säätää. Tässä on nupikassa 3 reikää. Peittämällä niistä osan ääni vaimenee. Ja sitten siirtämällä tätä nupikkaa sisään tai ulos tässä muuttuu äänen sävy. Se on lähellä sisään painettuna, niin tulee kimeämpi ääni. Ja tätä voi käyttää vaikka taskussa, jos täytyy valmistautua ampumatilanteeseen tai vastaavaan, niin näin. Sitten löytyy perinteisiä puhallettavia Nordic Row kaurispilli. Saadaan samoja ääniä tuotettua, mutta tätä perinteisesti puhalletaan sitten. Ja tässä on reikä tässä rungon yläpuolella, mitä osittain peittämällä pystytään vaikuttamaan siihen äänen voimakkuuteen. Ja sitten kumilenkin paikkaa vaihtamalla saadaan myös erilaisia ääniä aikaiseksi. Näin. Sitten jatketaan sorkkalinjalla, eli sitten löytyisi tämmönen Primosin kannu perhepakkaus, mikä käsittää 3 erilaista houkutuskannua. Eli tämä kannu tuottaa äänen, kun sitä käännetään ylös alasin. Eli äärettömän helppoja käyttää kautta soittaa. Ja näissä voi myös tätä äänen sävyä muuttaa peittämällä osa reiistä. Pieni lilkhän soveltuu erityisesti alkukaudesta käytettäväksi. Sitten original can, perinteinen alkuperäinen. Ja tämä great big can on sitten vastaava kuin original canni, mutta isompi, tuottaa kovemman äänen ja ääni kantaa kauemmaksi ja houkuttelee niitä kaikkein suurimpia pukkeja sitten paikalle kiima-aikana. Sitten mulla olisi täällä pari petopilliä. Ensimmäisenä olisi Primoksen Steelmouse Speaker, eli hiiren vikinää jäljitellään. Siihen tyyliin. Siellä on ripustuspaikka, se saadaan vaikka kaulanauhaan roikkumaan. Joo, tuli haukka katsomaan. Ja sitten Cottontail Rabbit, eli Primoksen pilli Steel Cottontail, eli jäniksen hätähuutoa jäljittelevä petopilli, eli kettujen, supikoirien ynnä muiden petojen houkutteluun. Ääni on aika karmiva, jäniksen hätähuutoa jäljittelevä.
toimii tehokkaasti kyllä oikein käytettynä. Samoin saa roikkumaan sitten vaikka hiirenvikinä pillin kaveriksi vaikka kaulaan, niin on sitten voi vuorotella tarpeen mukaan. Siinä oli muutama erityyppinen pilli, mitä meiltä löytyy, mutta paljon enemmänkin on vaihtoehtoja ja niihin voi tutustua verkkokaupassamme ase- ja erä.fi.